Hyvät naiset, hyvät herrat, tervetuloa vuoden 2014 Porin Rankfestille. Oi vittu. Ei mitään. Jatketaan. Hei. ei mitään hätää. Tuo oli niin täydellinen ajoitus, niin täydellinen ajoitus, vittu. Samoin eikä mä tipuin, niin mä tiesin mistä mä tipuin. Tää oli hyvä. Tarviks jeesi? En tarvi. Ei, sano vaan, kyllä ilman muuta jeesataan sut ylös sieltä. Tässä on kasveja tässä vieressä. Pehmeitä kasveja on siellä. Jos mä haluan nousta tästä, niin... Mä päätään, että lyöt tuohon kaiteeseen. Onko? Hei, älä. Mä nousen tosta. Joo, mä pidän tässä vaan, että vedät itses ylös sitten, kun... Kyllä. Tää on paljon parempi tämä. Niin, mä tarjoin sitä kättä, että... Mä koin. Tää on paljon... Oi saatana. Ei kannata itse nostella noin kovaa kuin tarvitsee. Tossa on muuten siis on valkovenäläiseskin vielä. Hyvä. Montako tuntia se on siinä ollut, saatana? On siinä ehkä toinen. Ei, mutta jatka tuo Teppo vielä siitä, että... Siinä oli hyvä insertti ja tuli vahingossa ihan vitu hyvä panne siihen inserttiin vielä. Hei, Tää on niinku ihan täydellinen. Leksalla mä tipuin sellainen vahingossa. Ei, mutta... Hyvät naiset ja herrat, tästä kaikesta te olette jääneet paitsi. Ei, mutta